Mutta meillä ohjelma jatkuu ja seuraavaksi me kuullaan kulta, euro, bitcoin, rahan uusi standardi. Ja siitä meille tulee tänne kertomaan Sampo Hyvärinen, joka on tietoturvajohtaja Brazos Oy:llä. Ja Brazoshan on tällainen eri kryptovaluuttojen vaihdanta ja säilytyspalveluita tarjoava yritys, ja uskon, että Sampo kertoo siitäkin vähän lisää, mutta olkaa hyvä, Sampo Hyvärinen. Jes, kiitoksia vaan, kiitoksia. Aika mahtipontinen aihe, katsotaan miten tällä päästään eteenpäin ja saadaan pidettyä punainen lanka läpi seuraavan 30 minuuttia tässä hyppysissä. Lähdetään sanan raha etymologiasta vähän liikenteeseen, tietääkö kuinka moni, että mitä yhteistä näillä sanoilla on keskenään. Ei kukaan. No, nämä kaikki sanat on tarkoittaneet aikanaan oravan nahkaa. Eli sana raha on kirjaimellisesti tarkoittanut tämmöistä yhtä oravan nahkaa. Tikkuri on ollut 10 oravan nahkaa ja kiihtelys 40. Tämä on siis aikaa, kun Suomessa ensimmäisiä kertoja käytettiin jotain vaihdannan välineenä, ja tästä sana raha sitten on lähtöisin. No, vielä kauan ennen sitä, niin elettiin vaihdantataloudessa, vaihdettiin hyödykkeitä suoraan toisiin, palveluita toisiin, kun ei ollut mitään semmoista vaihdannan välinettä. Se toimi pienissä kylissä varsin hyvin, jos joku halusi kengät ja toinen halusi ruokaa, niin se vaihtokauppa onnistui siinä käden käänteessä mukavasti, mutta sitten kun yhtään isompiin yhteisöihin siirryttiin, ruvettiin elämään monimutkaisemmissa talouksissa, niin tarvittiin jonkun näköinen välikappale sen arvon välittämiseen sitten. No, ensimmäisenä tämmöistä roolia tarjosi sitten, rahan roolissa toimi erilaiset simpukankuoret ja vastaavat objektit, ja näille oikeastaan ainut niin kuin pääasia oli, että se oli harvinainen siellä, missä sitä käytettiin. Eli simpukankuoretkaan ei ollut rannalla asuville ihmisille kovin käytännöllisiä tai hyödyllisiä, tai arvon välittämiseen, koska niitä löytyi sieltä rannalta. Mutta kun rannalta mentiin jonnekin vuoristoon, niin siellä näitä ei sitten enää ollutkaan. Ja sitten vuorelta tuotiin kalkkikiveä ja sun muuta suolakiveä takaisin sitten osoittamaan sitä arvoa. No, 700 vuotta ennen ajanlaskun alkua ensimmäiset kolikot painettiin Lyydiassa. Ne tehtiin kullan ja hopean yhdistelmämetallista, tai sulattamalla näitä yhteen elektrumista. Ja sieltä sitten tuonne kultakanta-aikaan asti on erinäisiä kolikoita pohjautuen erilaisiin arvon takausjärjestelmiin, niin ollut, kunnes sitten tosiaan ensimmäinen tämmöinen NS-virallinen globaali yhteinen standardi saatiin, kun Saksa siirtyi 1870-luvulla Ranskalta saamiensa sotakorvausten mukana kultakantaan, ja sitä seurasi sitten nopeasti muut maat perässä. Tätä aikaa kesti 40 vuotta, ja maailma kukoisti, kunnes ensimmäinen maailmansota vähän sitten romautti maailman järjestyksen, ja jouduttiin sitten taantumaan ja lamaan, ja siihen kultakantaa yritettiin vielä palata, mutta siinä onnistumatta sitten niin useita vuosia parempaa korvaavaa järjestelmää sitten etsiessä, niin loppujen lopuksi päästiin länsimaiden yhdessä rakentamaan Bretton Woodsin järjestelmään. Sitä valvomaan perustettiin IMF, maailmanpankki, ja järjestelmä perustuu siis siihen, että Yhdysvallat lupasi eri valtioille, jotka tähän järjestelmään kuuluu, niin lunastaa jakamiensa dollareita vastaavan määrän kultaa, $35 per kultaunssi. No, se nykyinen arvo dollariunssilta on jotain $1,400 luokkaa, eli sekään ei ihan nappiin mennyt sitten loppuun asti, vaan tosiaan 1971 presidentti Nixon likviditeettikriisissään poisti sitten kultakannan käytöstä, ja siitä lähtien ollaan eletty fiat-aikakautta, eli rahan aikakautta, joka ei perustu yhtään oikeastaan
mihinkään kantaa, vaan kelluvien valuuttojen aikakautta, joka pohjautuu ainoastaan velkaan, mitä vastaan sitä rahaa on saatu. No, 2009 vuonna sitten kaikki tietää varmasti tästä yleisöstä, niin Bitcoin-verkko launchattiin ja ensimmäinen varsinainen varteen otettava vaihtoehto tälle nykyiselle järjestelmälle pistettiin pystyyn ja lähdettäisiin sitten katsomaan, että minkälaisia ominaisuuksia näistä rahalle potentiaalisen standardin määritteistä Bitcoinilla ylipäätään on. Tämä lista nyt ei ole mitenkään niin kuin mikään virallinen systeemi siitä, että mikä pitää olla hyvällä rahalla. Löysin tämän internetistä, mutta tämä vaikutti niin hyvältä viitekehykseltä, että päätin sitten lähteä tarkastelemaan Bitcoinia tämän viitekehyksen puolelta. Eli hyvä raha, niin sen totta kai pitää olla yleisesti hyväksytty. Sulla ei voi olla rahaa, mitä kukaan ei hyväksy, se ei ole rahaa ensinkään, vaan totta kai sen pitää olla jollain tavalla yleisesti hyväksyttyä, että sä pystyt sitä vaihtamaan. Sen pitää olla helposti siirrettävää, ja näissä yleisesti hyväksyttävyydessä ja siirrettävyydessä ja muissa, niin se on hyvä suhteuttaa aina ajalliseen kontekstiin, kun puhutaan yleisesti hyväksytystä, niin sehän 2000 vuotta sitten tarkoitti varsin eri asiaa, mitä se tarkoitti 200 vuotta sitten, ja 200 vuotta sitten se tarkoitti hyvin eri asiaa, mitä se tarkoittaa tänä päivänä, sama homma siirrettävyyden kanssa. Sen täytyy olla kestävä, niin tuhoutumiselta ja kulumiselta. Tämä koskettiin enemmänkin tätä aikaa, kun käytettiin hyödykkeitä ja sitten jalometalleita kolikoissa. Sen pitää olla tasalaatuista. Sama homma koskettaa enemmän näitä vanhoja valuuttoja niin sanotusti. Sen pitää olla helposti jaettavissa. Sä et voi ostaa kenkäparia osalla taloa, joten pitää olla, mitä atomisempaa muotoa sen rahan saa, niin sen parempi. Sen on pitänyt olla muokattavaa edelleen. Tästä ongelmasta on päästy, kun hypättiin tästä kolikoista enemmän tänne setelirahaan ja tämmöisiin enemmän arvoyksikköihin. Eli muokattavuus siis sitä, että kuinka helposti niitä kolikoita pystyy painamaan tai minkälaisessa muodossa sitä rahaa pystyy esittämään. No, sen pitää olla myös erottuva, eli ihmisillä pitää olla käsitys siitä, että kun ne käyttää tätä vaihdannan välinettä ja rahaa, niin se pitää mieltää rahaksi helposti kaikkien muiden hyödykkeiden seasta. Sen lisäksi sillä pitää olla jonkunlainen vakaa arvo, että voidaan luottaa siihen, että viikon päästä saadaan sama määrä hyödykkeitä vielä, mitä on saatu tänä päivänä. No, onko Bitcoin yleisesti hyväksytty valuutta? Tässä näkyy heatmappi coinmap.orgista ensimmäinen päivä tammikuuta 2013, kun logeja ei ole aloitettu vielä. Vuosi siitä eteenpäin, vajaa 2000 kivijalkamyymälää, jotka hyväksyy Bitcoinia. Siitä vuosi eteenpäin meillä on vajaa 5500, siitä vuosi eteenpäin meillä on vajaa 7000, siitä vuosi eteenpäin 8000, 11000, ja tämän vuoden alussa rekisteröityjä kivijalkamyymälää tänne. Kivijalkamyymälöitä, jotka hyväksyy Bitcoinia, niitä on reilu 14 000. No, onko tämä globaalilla mittakaavalla vielä kovin yleisesti hyväksytty? No ei ehkä niinkään vielä, mutta toinen argumentti siitä yleisesti hyväksyttävyydestä on tämä, eli Bitcoin on äärimmäisen likvidi valuutta. Sitä treidataan 24 tunnin aikavälillä tällä hetkellä yli 1,5 miljardilla Yhdysvaltain dollarilla, siis yhden vuorokauden aikana. Se on 5 vuotta takaperi, jos katsotaan, niin 35 000% kasvu siinä treidausmäärässä. Eli jos sä haluat bitcoinit muuttua euroiksi tai dollareiksi, niin se onnistuu kyllä välittömästi. No, onko se siirrettävä? Niin nyt se on ehkä hyvä verrata sitten tähän tämänhetkiseen järjestelmään. Eli jos mietitään, että jos haluat tällä hetkellä ostaa fiat-rahalla jotain kivijalkamyymälästä tai online-liikkeestä, niin se prosessi on jotakuinkin tämä. Eli sä annat asiakkaana sen sun pankkikortilla sen sun maksutokenin päätelaitteelle. Se sieltä kauppiaspalvelun, tai välittyy sieltä kauppiaspalvelulle, joka välittää sen pankin verkkoon, joka mätsää sen token valtissa, että oikeaan asiakkaaseen. Se viedään takaisin pankille. Pankki katsoo, että onko asiakkaalla tarpeeksi varoja. Jos on, niin se hyväksytään. Se tieto hyväksynnästä välitetään takaisin maksuvälittäjälle, ja maksuvälittäjä välittää tiedon hyväksynnästä sitten kauppiaalle, ja kauppa tapahtuu.
näin monimutkaiseksi järjestelmäksi toimii yllättävän hyvin tällä hetkellä. Siinä ei kestä kuin muutama sekunti, kun tämä homma tapahtuu, mutta tässä on myös 8 steppiä, missä voi virhe tulla. Eli jokainen meistä on varmaan kokenut hetken, kun on ollut pankkiautomaatilla ja pankkiautomaatti ei toimi ja raha ei sitten sieltä saakkaan ulos. Mitä Bitcoin tekee, niin se katkaisee väli tuosta noin käytännössä. Eli ainut, mitä tapahtuu Bitcoinia siirtäessä, on se, että kun asiakas siirtää sinne suoraan kauppiaalle, jos rupeaa hifistelemään, niin siinä on tämä verkko toki sitten mukana, että asiakas kuuluttaa sinne verkolle, että nyt siirrän tälle kauppiaalle rahaa, mutta se on tasan yksi steppi ainoastaan siinä välissä. Myöhemmin kun Lightning Network yleistyy, niin saattaa olla, että siihen tulee kauppiaspalvelut myös väliin, mutta joka tapauksessa äärimmäisen paljon yksinkertaisempi prosessi noin tässä mielessä. No, Bitcoinien siirtäminenhän tällä hetkellä ei ole mitenkään ilmaista tai halpaa. Eli viime vuosina tässä on transaktiokuluissa ollut aika paljon heittoa. 2017 vuoden lopulla ne ylitti parhaimmillaan $35 per yksi siirto, joka on aika kallista, jos haluaa kahvikuppia ostaa. En lähtisi itse semmoista ostamaan sillä hintaa. Tuohon aikaanhan oli Bitcoinissa tämä iso forkki, Bitcoin Cash tuli sieltä ja tämän Cashin kannattajat spämmäs Bitcoin-verkkoon transaktioita niin paljon, että lohkotila oli varsin ruuhkautunut ja se oli sillä tavalla hyvin niukka hyödyke siinä kohtaa tuo lohkotila, eli siitä sai maksaa rahaa. $35 oli aika paljon rahaa, jos ostaa kahvikupin, mutta jos miettii, että haluat siirtää 10 miljoonaa maapallon toiselta puolelta toiselle puolelle, niin edelleen $35 ei ole kauhean paha hinta maksaa siitä, kun se tapahtuu 10 minuutissa. No, niin monimutkaiseksi, tai no, oikeastaan vielä tämä, että Bitcoin-transaktiomääräthän on edelleen niin kuin kasvussa. Nyt ollaan samoissa transaktiomäärissä, kun oikeastaan oltiin tuolla 2018 vuoden alkupuolella tuossa vuodenvaihteessa, eli Bitcoin skaalautuu, se teknologia kehittyy siellä, eli se on vähän niin kuin internettiin verrattavana, jos miettii, että elettiin joskus aikaa, missä jouduttiin käyttämään dial-up-modemeita ja kuuntelemaan sitä ihanaa piipitystä, kun haluttiin yhdistää internettiin. Siitäkään ei kauhean pitkä aika ole, mutta nykyisin me striimataan 4K-videoa, joten Bitcoin ihan samalla tavalla skaalautuu siinä käytettävyydessään. Mikä mun mielestä on tosi niin kuin huikeaa tässä Bitcoinissa, että ollakseen niin monimutkainen järjestelmä, niin siitä huolimatta siellä on niitä lohkoja, jotka niitä transaktioita välittää, niin 2010 vuoden alusta asti tullut enemmän tai vähemmän oikeasti 10 minuutin välein. Eli voit olla varma siitä, että jos haluat Bitcoinia lähettää paikasta toiseen ja haluat siitä maksaa, niin sä voit olla varma siitä, että 10 minuutin aikavälillä se toimii, jos sä haluat siitä maksaa. Et viimeiset 9 vuotta, niin joka 10 minuutin välein voit olla varma siitä, että transaktioita välittyy paikasta toiseen, jos oot siitä valmis maksamaan. No, sitten meillä on Lightning Network. En mene kauhean paljon syvemmälle siihen itse toimintaan. Hyvin yksinkertaistetustihan se toimii siten, että meillä on 2 eri noodia. Kuka tahansa meistä pystyy, minä pystyn pistämään noodin pystyyn. Siitä pystyt eturivistä pistämään noodin pystyyn ja me pystytään meidän välillä laittamaan maksukanava, johon molemmat voi sitoa arvoa. Ja sitten me pystytään sen maksukanavan välillä tekemään niin monta Bitcoin-transaktioa kuin ikinä halutaan. Ne transaktiot ei mene sinne itse lohkoketjuun, vaan lohkoketjuun menee transaktiot vasta sen jälkeen, kun me se kanava suljetaan meidän väliltä. Näitä kanavia voi olla jokaisen meistä välillä tai vain osien meistä välillä, jos mä haluan tuonne huoneen perälle sitten lähettää Bitcoin-transaktion Lightning Networkin kautta, niin se voi hyppiä monen teistä kautta ja päätyä sitten lopulta sinne. Ja jokaisen hypyn välillä, jokainen, joka sen hypyn välittää, niin tietää pelkästään sen, että kenellä se on tullut, se edeltävä keneltä se on tullut ja seuraava kenelle se on menossa. Eli lähettäjä ja vastaanottaja ei tiedetä siinä. Mutta se joka tapauksessa kasvaa, se on vielä beta-vaiheessa, mutta kasvaa todella todella kovaa tahtia. Vuosi 2018 tammikuussa noodeja oli 1600 kappaletta, tämän vuoden toukokuussa 4300 kappaletta, eli todella, todella kovaa kasvua tapahtuu siellä ja teknologista kehitystä, mutta joitain vuosia todennäköisesti menee vielä, parisen vuotta ainakin ennen kuin nähdään oikeasti käytännöllisiä niin kuin loppukäyttäjille mahdollisesti käytettäviä implementaatioita tuosta. No, kestävyysaspekti. Tässä pitää ottaa pikkasen eri näkökulma kuin aikaisempiin tämmöisiin
niin kuin metallista ja hyödykkeenä käytettyihin rahoihin, koska tämmöisiä laskennallisia yksiköitä, niin eihän ne nyt matematiikka sieltä minnekään katoa, mutta se itse järjestelmä, minkä pohjalla se pyörii, niin voi kadota periaatteessa. No, tämä Bitcoin-verkon laskentateho on tällä hetkellä 50 miljoonaa terahashia sekunnissa. Se on semmoinen määrä, että sitä ei kauhean helposti kovin moni niin kuin ylipäätään pysty suhteuttamaan yhtään mihinkään, joten suhteutan sen teille nyt tässä. Eli Antminer R9 on siis tämmöinen Bitcoinin louhintatietokone, jota käytetään Bitcoinin louhintaan. Se toimii ASIC-prosessoreilla, eli Application Specific Integrated Circuit-prosessoreilla. Niitä ei pysty käyttämään mihinkään muuhun kuin oikeastaan Bitcoinin louhintaan. Niitä Bitcoinia louhuttiin aluksi noilla tietokoneen prosessoreilla, sen jälkeen grafiikkaprosessoreilla. Mutta jos verrataan nykyään grafiikkaprosessoreita, kuinka paljon ne pystyy tuottamaan tuota hashpoweria, niin uusimmat tehokkaimmat grafiikkaprosessorit pystyy semmoiseen 31 megahashia sekunnissa tuottamaan, joka on aika paljon vähemmän kuin tuo terahashi, eli ihan promille luokkaa siitä. Nykyisellä laskentateholle replikoimiseksi, siis jos haluaisi 50 miljoonaa terahashia haluaisi replikoida, niin siihen tarvitsisi noin 3,5 miljoonaa tämmöistä Antminer R9-laitetta, jonka kokonaishinnaksi pelkästään laitteistosta tulisi siis noin 10,5 miljardia Yhdysvaltain dollaria, mikä on kyllä aika huikea määrä, jos sitä miettii. Eli tämä on pelkästään siis niinku replikoidakseen se nykyinen laskentateho, mikä Bitcoin-verkossa on. Puhumattakaan siis, tässä on pelkästään laitekustannukset, puhumattakaan sitten siitä, että ylipäätään sä et pysty noin montaa laitetta mitenkään kerralla valmistamaan, mihin sä laitat ne laitteet, mistä sä saat sähköt niihin laitteisiin, miten sä hoidat jäähdytyksen ja näin edespäin. No, tasalaatuisuudesta kun puhutaan, niin jokainen bitcoinin on kryptograafisesti todennettavissa oikeaksi bitcoin-verkossa. Ne on tismalleen samanlaatuisia, ihan joka ikinen kappale niistä. Ja tällä voidaan ainakin niin kuin jollain tavalla perustella se, että bitcoin on ehkä tasalaatuisin arvoyksikkö itsessään, joka on koskaan luotu, koska se on jaettavissa niin paljon tarkemmin moneen osaan kuin vaikka euro tai dollari, mutta kuitenkin ne laskennalliset yksiköt säilyy edelleen niin tarkkoina yksiköinä kuin vaan niin kuin pystyy olla. Reaalimaailmassahan meillä on aina se ongelma, että jos meillä on mitä tahansa reaalimaailman objekteja, niin kuin esimerkiksi tässä kuvassa näkyy on maailman pyörein objekti, niin siinä on aina se ongelma, että me ei ikinä saada reaalimaailman objekteilla tarpeeksi, niin kuin täydellisesti replikoitua kahta samanlaista objektia. Jos tarpeeksi lähelle menee katsomaan, niin sieltä löytyy aina kahden pure gold kultaharkon välillä löytyy aina pieniä eroja siitä, että kumpi niistä on täydellisempää kultaa kuin toinen, mutta matemaattisessa maailmassa kun ollaan Bitcoinissa, niin silloin tämmöistä eroa ei ole, vaan ne on kaikki ihan tismalleen samalla tasalaatuisia yksiköitä. No, onko Bitcoin jaettavissa? No kyllä on, eli yksi Bitcoinhan on jaettavissa 100 miljoonaan pienempään osaan. Yksi satoshi on siis 0,00000001 Bitcoinia, ja tämä Lightning Network mahdollistaa Bitcoinin myös näiden satoshien osien lähettämisen, eli se on jaettavissa vielä tuosta eteenpäin sitten myöhemmin Lightning Networkin avulla. No, muokattavuus, no kun näillä digitaalisilla hyödykkeillä ei enää fyysistä muotoa ole olemassa, niin tämä ei ole enää kauhean relevanttia, kun se pystytään esittämään niin kuin ihan loputtamalla monella eri tavalla se arvo, mutta kuitenkin säilyttää sen laskennallisen arvonsa ja arvoyksikkönsä, eli tämä ei ole enää nykypäivänä kauhean relevantti varsinaisesti tämä muokattavuusaspekti, koska mikä tahansa digitaalinen tokeni, niin sä pystyt esittämään sen käytännössä loputtomasti millä tavalla haluat. No, erottuuko se yksikköinä? Kyllä, koska ne on puhtaan laskennallisia yksiköitä. Ensimmäinen tämmöinen hyödyke, joka ratkaisi tämän double spend-ongelman digitaalisten hyödykkeiden osalta. Eli aikaisemmin meillä oli ongelma siinä, että kun meillä on mikä tahansa tiedosto, videokuva tai äänitiedosto, niin sä pystyt käytännössä nolla rajakustannuksilla kopioimaan sitä tiedostoa ihan just niin paljon kuin sä haluat ja lähettämään niitä tiedostoja eteenpäin. Jos sä saat tämmöisen tiedoston itse joltain toiselta, niin sä et voi mitenkään olla varma siitä, että onko tämä tiedosto nyt se alkuperäinen tiedosto, ja onko sillä lähettäjällä vielä se tiedosto hallussa, mutta kun sä vastaanotat Bitcoinin, niin sä voit olla varma siitä, että sillä lähettäjällä ei sitä enää hallussa ole. No, verrattuna muihin kryptoihin, erottuuko se? No, ei yksikköinä niinkään, koska
samanlaisia arvoyksiköitä, ne on muissakin kryptoissa, mutta sitten toki nimen ja verkostovaikutuksen kautta kyllä. Eli jos miettii, että henkilöitä, jotka ei ihan hirveästi kryptoista tiedä, niin jos ne jostain kryptovaluutasta on kuulleet, niin se on Bitcoin. Siitä voi olla aika varmoja. No, arvon vakaudesta, niin Bitcoinhan on varsin volatiili hyödyke, se ei todellakaan ole arvoltaan vakaa, ja tulee kestämään vielä aikaa ennen kuin sille on edes mahdollista tämmöistä vakaata arvoa saavuttaa. Ei siinä ei ole mitään niin kuin, kyseenalaistettavaa edes, mutta tämä volatiliteetti, niin sehän on laskussa jatkuvasti, eli koko Bitcoinin historian ajan niin se trendi on ollut laskussa, eli jos katsoo tuolta 2010 vuoden lopulta asti, niin trendi on selvästi laskemaan päin. Eli mitä enemmän Bitcoin kerryttää tavallaan sitä arvoa ja momentumia, niin sitä enemmän se volatiliteetti siinä pikkuhiljaa laskee. Hauskana kuriositeettina, niin täällä 2016 vuoden kieppeillä, niin Bitcoinin volatiliteetti oli tuolla, muistaakseni tuossa kohtaa, se oli hetkellisesti muutaman kuukauden ajan pienempi kuin kullassa. Eli tuohonkin kohtaan ollaan jossain vaiheessa jo päästy. Eikä ole periaatteessa mitään syytä, minkä takia se ei tuosta enää sitten pidemmälle laskisi, jos ei se teknologia nyt jostain syystä feilaa ihan täysin ja sitten mene koko järjestelmä jostain syystä rikki. No miten Bitcoinia sitten luodaan tai miten se inflaatiosysteemi toimii Bitcoinissa, niin Bitcoinihan ei ole inflatoituvaa, vaan deflatoituvaa valuutta, vähän niin kuin kulta, eli sitä rajallinen määrä on. Ja sitä on vielä huomattavasti paljon rajallisempi määrä kuin kultaa, koska Bitcoinissa tiedetään tasan tarkkaan, että kuinka monta Bitcoinia meillä tulee koskaan olemaan. Kultaahan louhitaan jatkuvasti lisää ja se ei ole enää mitenkään kauhean skifi-ajatus, että sitä tultaisiin louhimaan vaikka asteroideilta vielä lisää, joten kulta on ehkä jopa inflatoituvampi hyödyke kuin Bitcoin loppujen lopuksi. Ei olla ihan tässä, ollaan vähän menty jo tuosta eteenpäin, eli joka lohkon luomisen yhteydessähän meillä tulee uusia bitcoineja. Tällä hetkellä joka 10 minuutin välein meillä tulee 12,5 uutta bitcoinia. Vuoden päästä maaliskuussa se määrä puolittuu seuraavan kerran, eli 4 vuoden välein se uusien bitcoinien luomismäärä aina puolittuu, jolloin 6,25 bitcoinia tulee enää olemaan sen jälkeen per lohko uusia. Siitä eteenpäin vuonna 2028, niin se onkin enää sitten 2024 se tulee olemaan 3 bitcoinia, 2028 1,5 bitcoinia siitä eteenpäin, niin se on enää alle bitcoinia, ja 2040 vuonna niin 99% koineista on jo louhittu siinä vaiheessa. No, tuleeko bitcoin sitten olemaan tämmöinen niin kuin globaali maailmanvaluutta, jota kaikki tulee käyttämään, ja tuleeko siitä tämmöinen uusi kultakanta, uusi standardiraha? Ehkä ei. En ole tässä mitään kristallipallon tulosta kertomassa. Se voi olla, että se tulee silloin periaatteessa edellytykset, että se tulisi tämmöiseksi, mikä on ensimmäinen kerta kullakannan jälkeen, varsinaisesti kun on olemassa ylipäätään mahdollisuus siihen, että tulee joku tämmöinen uusi arvon standardi. Ja tuossa toivottavasti tämän esityksen aikana pikkasen sain vähän avattua pohjaa sille, että mitä ylipäätään tarvii olla jollain arvostandardilla. Kultakannassahan oli joidenkin mielestä ongelma se, että se ei ollut tarpeeksi likvidi, että kun kultaa ei pystytty antamaan enempää kuin sitä oikeasti oli niin kuin lainotukseen, niin se hidasti talouden kehitystä ja sama ongelma voidaan periaatteessa nähdä myös Bitcoinissa. Mutta kultaa käytettiin silti siinä arvon takaajana ja vakuutena, kuten bitcoinia pystytään mahdollisesti käyttämään myös tulevaisuudessa. Eli meillähän saattaa olla vaikka sillä tavalla, että meillä on suuryrityksiä, kuten vaikka Amazon, joka tekee oman tokenin ja siellä sitä käytetään sitten asioidaksemme Amazonin palveluita. Ostaaksemme Amazonin tuotteita ja palveluita, ja sitten meillä saattaa olla Facebookilla oma tokeni, joka on sitten niin kuin, mitä käytetään siellä Facebookin ympäristössä ja näin, mutta itse ajattelen, että näilläkin kuitenkin pitää ehkä jonkunlainen referenssi olla niin kuin niiden arvosta muukin kuin se, että miten ne suhteutuu toisiinsa. Ja syy, minkä takia mä en ole tämän esityksen aikana altcoineista ihan hirveästi puhunut, niin on tämä, eli altcoinit korreloi jatkuvasti vahvemmin tuon bitcoinin arvon kanssa, eli tuosta
2017 vuoden alkupuolelta, niin Litecoinia lukuun ottamatta oikeastaan kaikki on pikkuhiljaa tai seurannut tuota samaa korrelaatiotasoa, ja tällä hetkellä se on yli 0,7 se korrelaatio Bitcoinin kanssa kaikilla merkittävimmillä altcoineilla, ja se on pysynyt tuolla tasolla nyt jo reilu vuoden ajan, tai noin vuoden ajan. Jännä nähdä, että tuleeko tämä jatkumaan tällä tavalla, mutta tähän pohjautuu siihen, että suurimmissa pörsseissä, kryptopörsseissä, niin Bitcoinhan on se niin kuin päävaihtopari, jos sä haluat ostaa jotain kryptoa, niin sun pitää aluksi ostaa monessa paikassa Bitcoinia, niin kun sä pystyt ostamaan sitä toista kryptoa. Eli Bitcoin on jo tämmöinen arvon standardi tuolla kryptovaluuttamaailmassa, semmoiset tosi HC-treidaajat, kun treidaa Bitcoinia, kryptoja paljon, niin ne ei enää katso niiden altcoinien varsinaista euroarvoa, vaan ne vertaa sitä arvoa Bitcoiniin. Eli pystyykö ne saamaan enemmän tuottoa, minkä tuota ne pystyy saamaan suhteessa Bitcoiniin, ei fiat-rahaan, vaan Bitcoiniin. Ja se on just tämä, että sitä pystyy vaihtamaan Bitcoinin kanssa aina. Että se ikään kuin kryptovaluuttamaailmassa Bitcoin tämmöinen arvostandardi on tällä hetkellä. Katsotaan, pitääkö se sen paikkansa. Sillä on aika paljon edellytyksiä, omasta mielestä ainakin se pitää. Voi toki olla, että joku muu sen paikan sieltä vie, mutta se ei ole mitenkään niin kuin varmaa, ja Bitcoinilla on se verkostoliikkuja, ensimmäisen liikkujan etu olemassa, että jos se teknologia feilaa, niin itse kyllä vain omasta mielestäni, niin silloin kyllä parhaat edellytykset olla tämä digitaalinen, virtuaalinen arvostandardi tulevaisuudessa. Tässä oli minun noin puolituntinen. Kiitoksia tästä. Kiitos, Sampo. Jos istut vaikka sinne. Tämä oli tosi mielenkiintoista, ja jälleen kerran mun vanhan ihmisen aivokoppani lepää, kun mä saan kuunnella suomeksi ja mä ymmärrän, mitä sä puhut, niin kuin tuossa Tanelikin aiemmin. Hei, ihan ensimmäiseksi semmoinen asia mulle tuli mieleen, että miksi me aina vaan puhutaan fiatista? Mä muistan jossain vaiheessa, se oli vuosi vai puolitoista vuotta sitten, niin tämä auton valmistaja fiatti nyt viittasi jossain, tai siis Twitterissä tietenkin, mutta twiittasi jotain sellaista, että why do everyone hate us, tai mikä se oli, kun kaikilla oli hashtag fiat tai @ fiatti. Mutta minkä takia me puhutaan fiatista, kun ei kaikki tiedä, että me puhutaan silloin tästä meidän nykyvaluutasta, olisi nyt sitten mitä tahansa. Fiat-sanahan tulee latinan kielestä sanasta fio, joka muistaakseni tarkoittaa jotakuinkin niin kuin arvon lupausta tai jotain tätä luokkaa. En hirmu hyvin tiedä tuon sanan etymologiasta tuon enempää, tai että minkä takia sitä on ruvettu käyttämään sitten nykyrahasta, mutta tuolta sen sanan etymologia ainakin tulee. Joo, ei kun se on ihan oikeasti se juttu, että ihmiset ei aina ymmärrä, että kun mun mielestä olisi kauhean yksinkertaista vaan puhua tästä nykyvaluutasta tai eurosta, dollarista, jenistä. Se varmaan pohjautuu aika lailla siihen, että kun sillä fiat-rahalla ei tosiaan ole sitä varsinaista arvon takaajaa olemassa, eli se pohjautuu ihan puhtaasti siihen, että valtiot lupaa, että sillä on arvoa, joten tämä lupausarvosta sana niin aika hyvin sitten ehkä kuvaa sitä arvoa, mistä se fiat-rahan arvo tulee. Niin, kyllä. Hei, melkein unohdin. Sä olet hyvin kiireinen ja arvostettu puhuja näissä piireissä tänä päivänä, mutta sä et toki ole sitä tehnyt aina. Niin mun mielestä se on ihan hauska sun tarina. Miten sä oikein oot joutunut tälle tielle puhujaksi? Joo, tämähän lähti 2017 vuoden syksyltä, kun olin tuolla edustamani yrityksen kanssa, tai yritystäni edustamassa tuolla sijoitusinvest-tapahtumassa Helsingissä, ja silloinen toimitusjohtajamme Henry Frade, jonka moni varmasti täälläkin tietää, niin hänen piti olla puhumassa Bitcoinista ja kryptovaluutoista siellä sijoitustapahtumassa, mutta 15 minuuttia ennen hänen puhujaslottiaan hän soitteli minulle ja sanoi, että on tosiaan semmoinen tilanne, että on niin pahassa kuumeessa, ettei pysty tulemaan, että pystyisitkö Sampo vetäsemään spiikin, ja oli silleen, että no, onko sulla jotain slaideja sitten siihen, ja kuusi kuukautta oli ollut talossa siinä kohtaa, ja aika semmoinen kryptonuubi vielä siinä vaiheessa, mutta siellä ne vaan
sijoittajat kuunteli silmät auki ja siitä se sitten lähti. Hyvät slaidit, että jos täytyy saada, niin Raadelle vaan viestiä, että pitäisi saada tämmöiset slaidit nyt, mitä voisi käyttää tehokkaasti, kuulostaa hyvältä. Hei, mistä ne nyt sitten löytyy ne kauppapaikat, missä sitä bitcoinia voisi käyttää? Et jos mä nyt tässä olen muutaman, ei ole kokonaista bitcoinia edes, mutta sen verran, että on päässyt lompakkoa kokeilemaan, mulla on ja mä haluaisin lähteä nyt käyttämään niitä, niin mistä mä tiedän, mihin kauppaan mä menen, mistä mä löydän sen tiedon, missä nyt käytetään? Joo, eli kivijalkamyymälästä tuo coinmap.org on aika hyvä siihen, että sitä kautta löytyy joitain. Tosiaan kivijalkamyymälässähän sitä ei ihan hirveästi vielä olla ajalti hyväksytty valuuttana ylipäätään. Internetissä sitä ehkä helpommin pystyy valuuttana käyttämään. Jotkut palvelut, ja se vaihtelee kanssa välillä, jotkut tarjoaa ja välillä ei, että siihen liittyy paljon tämmöisiä myös näitä kauppiaspalveluiden niin kuin, nousemisia ja kaatumisia, koska tämän alan yritykset on kaikki aika nuoria, niin ne, jotka on tarvinnut näitä kauppiaspalveluita jollekin alustalle, niin ei välttämättä niitä pysty enää sitten tarjoamaan jatkossa, mutta Expedia on muistaakseni semmoinen onko se lentohotellipalvelu, mistä pystyy ostamaan kryptoilla. Steamissa pystyy jonkun aikaa ostamaan, nykyisin pystyy Steamin giftcardeja ostamaan, eli pelejä pystyy aika pitkälti ostamaan kaikkia. Niin kun, siihen pitää hetki aikaa ehkä käyttää niin kun aikaa etsiäkseen näitä niin kun maksutapoja niin kun kryptoilla internetistä, mutta jos siihen hetken jaksaa aikaa käyttää, niin kyllä löydät mitä todennäköisimmin paikan, mistä jonkun digitaalisen hyödykkeen ainakin saat kryptoilla ostettua ihan varmasti. Just niin, joo, koska sehän nyt on tietysti se osa sitä, että käyttäminen yleistyy, niin se pitäisi tietää, että mihin sen kanssa voi mennä ja yrittää käyttää. Lightning Network. Mut on kutsuttu näihin muutamiin Telegram-ryhmiin, missä täälläkin porukka on mukana, tiedätte kyllä. Ja siitähän kovasti oli puhetta, kun tämä testi tai kokeilu tai mikä se nyt oli päällä, ja yksi Lightning-hemmo istuu tuolla nurkassa kanssa, ja oliko siinä logossakin, niin siinä on joku avaruusmikkihiiri vai mikä siellä on, joku orava, se on sen kuplan sisällä, mutta hei, jos sä sanoit, että Noodi pystyy tohon ja tähän, jos mä nyt haluan panna Noodin pystyyn ja tulla osaksi sitä, niin mikä se Noodi on, mistä mä semmoisen saan? Tohon tällä hetkellä varmasti helpoin tapa on sen tilata semmoinen kuin Kasanode, eli se Kasa on semmoinen firma, joka tekee tämmöisiä valmiiksi konfiguroituja Lightning Nodeja, jolla sitä Lightning Networkia pystyy testailemaan. Se on ihan tämmöinen plug and play laite, sä laitat sen laitteen, tilaat sen laitteen, laitat sen virtajohtoon sisään seinään kiinni, sitten se tekee semmoisen, sen kestää pari päivää, kun se tekee semmoisen synkronoinnin siihen lohkoketjuun, ja sen jälkeen se on sitten toimiva Lightning Node, ja sitten sitä pystyy lähteä konfiguroimaan, avaamaan kanavia sillä toisiin nodeihin, koittaa, siinä on muistaakseni semmoisia ominaisuuksia, että sä pystyt automaattisesti pyrkiä kanavahakuun, tai sitten sä pystyt manuaalisesti avaamaan jonkun toisen kanssa kanavan, jolla sä tiedät, että tämä on audio, niin saat siltä tiedot, että miten se kanava avataan. Eli tosiaan tällä hetkellä eletään vielä hyvin semmoisessa varhaisessa vaiheessa sen Lightningin kanssa, eli se on tämmöistä aika kokeellista ja kehittyvää teknologiaa vielä, mikä ei kuluttaja käyttöön missään nimessä sovellu vielä. Siinä on vielä vuosia matkaa siihen, mutta ensi vuosikymmenen aikana ihan varmasti, tai vuosikymmenen alkupuolella, niin tulee jo ensimmäiset tämmöiset kuluttajakäyttöön soveltuvat ratkaisut siitä. Niin justi joo, että se ei ole nyt ihan semmoinen, että tästä nyt heti kauppaa, mutta mua jäi vaan kiinnostamaan. Mä muistan, että tämä mun kiinalainen päämies, niin hän puhui jo maailmasta sitten, missä jääkaapit ja kaikki elektroniset kodinkoneet ja laitteet, niin ne toimii sitten noudina, että niin kuin sitä kohti mennään, mutta et vielä käydään kaupasta ostamassa ihan tämmöinen. Kyllä, ja tämä on niin hauskoja tulevaisuusvisioita, mitä voi miettiä sitten, että mitä tämmöinen mahdollistaa, että jos meillä on tosiaan tämä esineiden internet, joissa on sitten mahdollisesti jonkunlainen tekoäly vielä liitettynä niihin, niin nehän tarvii sitten totta kai jonkun tavan, millä ne pystyy sitä arvoa keskenään välittämään, että hauskin tämmöinen tulevaisuusvisio, mitä kuulin, oli tämmöinen, että meillä on juoma-automaatti, joka katsoo säätiedoista, että no nyt on kuuma päivä, että rannalla on paljon porukkaa, että siellä varmasti haluaa porukka kylmää juotavaa,
että nyt pitäisi päästä rannalle ja sitten se rupeaa broadcastaamaan pyyntöä siitä, että minkälainen, että nyt pitäisi päästä rannalle ja sitten drooniverkostot rupeaa katsomaan ja tekemään sille tarjouksia. Sitten laittelee siitä, että nyt tämmöisellä ja tämmöisellä hintaa voitaisiin viedä sut sinne ja sitten se jonkun niistä tarjouksista hyväksyy. Ja sitten se laite viedään sinne rannalle sen drooniverkon toimesta täysin autonomisesti niiden pelkkien laitteiden toimesta. Ja silloin nämä laitteet tarvii keskenään jonkunnäköisen tavan vaihtaa sitä arvoa ja silloin siinä tarvii olla jonkunlainen tuommoinen kanavajärjestelmä, missä näitä mikrotransaktioita pystyy tapahtumaan. Kun mennään pidemmälle, niin se tulee ihan varmasti menemään semmoiseen, että se arvon välitys on niin kuin jopa reaaliaikaista, että se koko ajan se, niiden arvojen balanssit vaihtelee koko ajan niiden laitteiden välillä ja syntyy tämmöinen, niin kuin, en mä tiedä, hyperekonomia niin kuin näiden laitteiden välillä, missä se arvon vaihtuminen on niin kuin ihan jatkuvaa. Okei, no niin. Okei. Mä en voi jotenkin välttyä ajatukselta, että jos teidän kollega siellä työpaikalla löydätte sen juttelemasta vesiautomaatille, niin hän todennäköisesti valmistautuu tähän hyperekonomiaan, ei jos se on. Että on niin kuin se tulevaisuuden kuva sitten. Joko, hyvä tietää. Hei, sä puhuit tuossa, nämä Bitcoin-maailma, voitte arvata vaan, että siinä ottaa vähän otsalohkoa, niin kuin kiristää, mutta ne puolittuu ne bitcoinit nyt sitten tuossa matkalla ja vaikka mitä. Mutta sen verran mä tiedän, että niitähän on kauheasti jo hukkunut. Ja sitten jos nyt ajatellaan, että kuitenkin niin kuin sä sanoit itsekin, niin tosi moni, jotka lähtee näitä kryptoja kokeilemaan tai haluaa päästä osaksi sitä sijoittaa, tai niin kuin minä ihan vaan kokeilemaan, että miten tämä oikein toimii, että ymmärtäisi jotain. Niin miten niitä nyt sitten oikeasti pitäisi niin kuin säilyä, tai miten sitä pitäisi pitää, kun mä mietin, että jos mä nyt sitten huomenna, ylihuomenna tuossa otan ja kuolla kupsahdan, ja mulla on sitten sijoitettuna bitcoinia jossain piilossa, niin miten ne mun lapsenlapset pääsee sitten siihen perintöönsä käsiksi? Mitä sä sanoisit, miten tässä pitäisi edetä? Äärimmäisen hyvä kysymys. Itsehän opin kantapään kautta tuosta bitcoinien säilyttämisestä. Ostin 2013 vuoden alussa ensimmäiset bitcoinini. Unohdin asian tyystin, siirsin ne tietokoneellani olevaan Bitcoin-korelompakkoon ja sitten joitain vuosia myöhemmin tuossa 2016 vuoden lopulla muistin, että hei, että mullahan on bitcoineja olemassa ja rupesin miettimään, että missä se nyt onkaan ja sitten tajusin, että oli vuosi takaperin formatoinut sen tietokoneen kovalevy ja se niistä bitcoineista sitten, eli kyllä äärimmäisen hyvä pointti, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Joillekin ihmisille, jotka ei tähän niin kuin bitcoinien turvalliseen säilyttämiseen jaksa perehtyä tai halua perehtyä, niin parempi tapa saattaa oikeasti olla säilyttää niitä siellä vaihtopalvelussa, mutta sitten jos yhtään enempää lähtee investoimaan, niin siihen oikeasti ennen sitä investointia pitää investoida siihen aikaan jossa luet sitä, että miten bitcoinia oikeasti turvallisesti säilytään, miten hardware walletit toimii, eli tämmöiset kylmälompakot, miten saat ne toimimaan ja pystyt itse sitten säilyttämään niitä privaattiavaimia, joita tarvitset niiden bitcoinien siirtämiseen. Et bitcoinissahan on oikeasti se hieno homma nimenomaan just siinä, että sä oikeasti pystyt saamaan sen arvon suoraan sulle itselle, sä pystyt itse säilyttämään niitä privaattiavaimia, kun jos sä haluat ostaa jotain osakkeita tai muita, niin sulla pitää olla arvo-osuustili, ja sulla ei ole mahdollisuutta niitä osakkeita oikeasti niin kuin fyysisesti enää varsinaisesti omistaa, vaan ne on aina arvo-osuustilillä, mutta bitcoinissa sulla on mahdollisuus saada ne bitcoinit oikeasti itselle ja omaan haltuun, ja ne on sitten sun vastuulla sen jälkeen, että jos sä haluat ne laittaa johonkin vaikka paperilompakkoon, ja paperilompakon tämmöisen seedin eli varmuuskopion sitten tallentaa vaikka päähän, niin se on ihan mahdollista, eli sä pystyt sitten niin kuin bitcoinit tallentamaan vaikka omaan päähän, ja ne on pelkästään sitten siellä olemassa, että jos saat aivotärähyksenä, niin sitten saattaa sieltä hävitä, mutta jos isompia summia haluaa investoida, niin ehdottomasti pitää käyttää aikaa siihen, että tutkii sitä, että minkälaisia kylmälompakoita on saatavilla ja miten niitä pystyy efektiivisesti käyttämään. Mutta jos tämmöistä haluaa, ei ole, että haluaa vaan sijoittaa pikkasen bitcoinin tai ostaa niitä vähän ja ei jaksa käyttää siihen juurikaan aikaa, tai ei ole todellakaan mikään niin kuin teknologia-ihminen niin kuin yhtään, silleen, että säkin olet oikeasti teknologinen ihminen moneen ihmiseen verrattuna, niin silloin tämmöiselle ihmiselle saattaa oikeasti olla parempi säilyttää niitä ihan sitten siellä vaihtopalvelussa, jotka kuitenkin soveltaa siinä omassa säilytyksessään niin aika edistyksellisiä säilytysmetodeja. Niin, joo, koska se on kuitenkin sitten vähän eri asia kuin se pankkitilikään, että kyllähän ne perilliset sitten pääsee jollakin tavalla todistetusti siihen käsiksi, mutta jos se avain on jossain, että pitää lapset
olen laittanut sen siihen perintötaulun taakse. Siellä on se privaattikin. Käykää kurkistamassa. Hei Sampo, kiitos tosi tosi paljon. Oliko vielä jollain, sanoko joku, että oli joku kysymys Sampolle? Joo, mä tykkäsin, että yksi kysymys ainakin meillä oli. Meinas unohtua. Hei, Taneli Evstigneva Altakomista. Bitcoin ja semmoiset rahat, ne käyttää niin kuin proof of work -konseptia. Entäs muut? Proof of time, proof of stake. Miksi niitä semmoisia ei näkyy missään? Joo, niitähän on. Proof of work tosiaan perustuu tuohon laskentatehoon ja hash poweriin, mistä puhuinkin tuossa, mutta meillä on olemassa toisenlaisia tämmöisiä niin kuin algoritmeja, millä nämä kryptovaluutat toimii. Mä en ole oikeasti niiden algoritmien toiminta on niin hyvin perehtynyt, että mä pystyisin kauhean niin kuin tiivistetysti antamaan hyvää vastausta siihen, että mikä niistä olisi toimivinta, että onko niistä oikeasti joku parempi kuin tämä proof of work, mutta ainakaan yhdelläkään niistä ei ole yhtä niin kuin pitkää tämmöistä toimivaa track recordia niin kuin Bitcoinilla. Bitcoinhan syö energiaa tosi paljon, se proof of work hashääminen, niin se on tosi energiasyöppöä. Eli jos sen pystyy korvaamaan jollain paremmalla, joka oikeasti toimii, niin sitten hyvä homma, mutta joka tapauksessa käytti mitä algoritmia tahansa, niin se ei ikinä ole mitenkään niin kuin bulletproof ratkaisu, niin kuin oli ihan sama mikä algoritmi käytössä, eli tämmöinen mitä tavallaan tyhmempi algoritmi se on, niin sitä varmemmin se toimii, koska ihmiset näitä kuitenkin koodaa. Jos me käytetään jotain proof of stake, niin kuin esimerkiksi Ethereumhan, senhän piti siirtyä tähän proof of stake-järjestelmään siitä proof of work-mainauksesta, mutta se ei sitä pystynyt tekemään siinä tavoiteltuna päivämääränä, vaan sitä on pitänyt siirtää nyt kerta toisensa jälkeen pidemmälle, koska sieltä on löytynyt pukeja taas toisensa perään. Eli jos siihen oltaisiin siirrytty jo, niin silloin todennäköisesti se oltaisi Ethereumissakin jouduttu tekemään jonkunlainen reorkki taas uudestaan, ja en tiedä, mitä olisi sitten sen assetin arvolle käynyt. Mä en sano tosiaan, että proof of work olisi millään tavalla välttämättä se paras, mutta se on tällä hetkellä niin kuin todistetusti toimivin, että siihen asti, kunnes parempi oikeasti käytännössä löytyy, niin on elettävä näille. Kiitos. Kiitoksia, Sampo Hyvärinen. Se oli ihanaa, kun sä sanoit siis niistä sun bitcoinin häviämisestä, niin johonkin sattui täällä, kun semmoinen, mä oon niitä kuullut ennenkin. Etten mä unohda, koska mä olen Niko jo unohtanut, guilty as charged. Jos ihmiset, ystävät, hyvät, twiittailette tai jaatte täällä sosiaalisessa mediassa juttuja, niin laittakaa sinne se risuaita hashtag alyraha.